Tervetuloa uuden videon pariin. Pitkästä aikaa YouTube-blogiin. Tänään lähdetään Helsinkiin päin. Meillä on tänään vieraana täällä myös Amadinho. So we are going to mikä tää oli podcast. Me mennään Girls Chat-nimiseen podiin. Saatiin kutsu sinne, niin käydään vähän kurkkailemaan meininkiä siellä. Käydään vähän kattelee. Eka podijakso itse asiassa ikinä. Ainakin itellä. Ja jännittää vähän laukia, mutta saa nähdä. Niin käydään siellä tapahtumassa ekana, tai anteeksi siellä podcastissa, sitten sen jälkeen meillä on Nokon kanssa yksi tapahtuma, mihin mennään, siellä on joku foodispeli, mennään vähän myöhässä, kun meillä on toi podi, mutta ei se haittaa. Niin käydään sitten siellä vähän pyörähtelemässä, niin kuvataan tästä tämmönen kiva My Day-päivätyyli, tervetuloa tämmöiseen matkablogin juttuun, niin päivitellään tässä samalla, käydään tossa nyt ekana tankkaamassa jotain, ja sitten sen jälkeen haetaan vähän tosta eväitä mukaan, joku pikku juomaton ja ehkä joku pieni patukka tosta. Patukka ja sitten niin, mutta tässä vaiheessa, niin jos et ole tilannut kanavaa, niin painapa kanava tilaukseen ja muista tykätä peukuta tätä videoa ja kommentoi tuohon alas, että mikä on paras energiajuoma, mikä on sun lempienergiajuoma. Ammad! Ei oo Ammad ainakaan lempienergiajuoma. Mutta jos oot Megaforce miehiä, niin muista ainakin tilata sitten. Ja kommentoikaa tuohon alas ja palataan kohta kun ollaan kaupassa, haetaan vähän energiajuomaa. Tässä nopeasti minimarketissa hakee vähän jotain pientä välipalaa. Mulla on siis ihan jäätävä jano vaan, mulla ei mikään muu jano vaan, niin nopea joku pikku juotava tosta ja sitten sen jälkeen jatketaan matkaa, koska meillä tulee rehellisesti vähän kiire. Otetaan nopea tosta joku pikku matka, energiajuoma tai eväs tai joku. Mä oon sen verran jonne, että mä otan tänään vähän Megaforce tämmösen Megiksen. Ja mennään tällä näin. Shoutout Jimille, Jimi tietää Megis-miehiä, niin Jimi tietää, että näitä Megaforce ei juo niin kuin joka päivä joku 10. Niin. Mutta mä otin kyllä sokeriversio. Se ei oo hyvä myöskään. Niin tämmönen messi. Shoutout Megis. Mä venään mun sponssia vieläkin. I need my sponsorships. Mut joo, jos teitä kiinnostaa joku muuten tehdä jotain yhteistyötä munkaan tai joku firma, ketä katsoo, että kiinnostaa tehdä yhteistyötä, niin laittakaa ihmeessä mulle viestiä YVs. Sähköposti löytyy myös alta. Niin laittakaa rohkeasti viestiä sinne ja tälleen, ja eikä ujostelko senkaan, mä vastaan kyllä ja tälleen, niin otetaan joku hyvä setti tosta ja tehdään hyvä kollabi. Mut joo, otetaan tää Megissä, lähdetään kohti Helsinkiä. Tässä mä oon tekemässä hemo comebackin takas YouTubeen. Mä oon siis vähän läkännyt nyt rehellisesti lähiaikaan, koska on ollut niin paljon kaikkea muuta ja ei oo rehellisesti jaksanut vaan tehdä. Niin nyt mä ajattelin, että mä teen kunnon comebackin YouTubeen. Ja alan niin oikeesti tykittää tätä YouTubea silleen kunnolla, koska rehellisesti mä oon ollut tosi kauan tekemättä hyvää kontsaa ja mulla on lähtenyt vähän niinku, en mä tiedä kattojat, mutta silleen tuon Lava Islandin jälkeen niin mulla on vähän lähtenyt ja tälleen noit meininkiä, mutta otetaan se backiin. Chadri! Oi, tikissä ja tälleen. Ammad ja auto. Tää on aika villi combination, mutta tästä näet. Mä lupaan peilissä, auton peilissä näet aina ihan jacketit. Oi, kattokaa tää. Poh! Tänään on myös paljon yllätysvieraita tässä videolle tulossa, niin pysykää kuulolla ja pistäkää niin sanotusti korvan taakse, koska nyt on tulossa Lava Island -tyyppien kanssa videoita jatkossa. On tulossa kaikkia extempore-videoita ja muita kaikkia hauskoja videoita, niin seuratkaa niin ette missaa. Mutta joo, lähdetään Tampereen päästä nyt kohti Helsinkiä. Maistelu, testivideo tähän, hei. Bueno. Nyt ollaan päästy tänne stadiin päin, me ollaan Kivistön kohdalla nyt, eli Vantaa, Chicago, niin tästä ei enää kauan me stadiin, joku parikymmentä minuuttia maks. Sitten me ollaan Helsingissä enää Sanomatalolle, siellä kuvataan podia tänään, joo saa nähdä. Käykää sit kuuntelemaan tuon podi, kun se on ulkona jossain vaiheessa. Kyllä mä info siitä, niin IG löytyy tosta noin, niin käykää tsekkaa sieltä. Sinne tulee infoa, mutta katsotaan vielä kohta, kun ollaan päästy tonne Sanomatalolle, että mikä puuki siellä on. Miltä näyttää. Toivottavasti jos jotain syötävää, mulla on jäätävä nälkä ja jano tällä hetkellä. Pare olla jotain safkaa, joten toivotaan ja pelätään pahinta niin sanotusti. Eri lailla kaikki on muuttunut, nyt ollaan Helsingissä niin kuin näkyy. Töölö. Takatöölö. Käydään siellä podcastissa vierailemassa. Jännittää vähän, että mitä ne kyselee meiltä. Saa nähdä. Liittyy Loveen totta kai, koska Lava Islandissa oltiin. Niin käydään vähän siellä kyselee ja kattelee ja tunnustelee meininkiä tälleen. Ja joo, auto on parkissa. Nyt lähdetään, nyt mennään. Ja eikä meinata.
Mutta kohta näette missä podissa ollaan vieraana. Let's get it. Tulee olla aika jännä setti. Jos me ei saada kohta ruokaa, niin musta tulee vihane. Iskee nälkäkiukku pikkuhiljaa. Nälkäkiukku, jäätävä kusihätä ja on muuten by the way Janokin. Nyt tarvii ASAP. ASAP. Viimeistään sieltä seuraavassa tapahtuessa mihin mennään, niin siellä viimeistään ainakin juotavaa tai jotain, koska nyt on niin kova jano. Joettiin vähän liian ehkä kauas auto, mutta varmuuden vuoksi vähän kauemmas, ettei mitään sakkoja oteta. Ja tälleen näin, mutta joo, pikku jännä keissi. Pikku tämmönen jännitys tiivistyy keikka, mutta katsotaan. Yleensä nämä on ihan hyviä hommia, hauskoja juttuja. Jauhetaan paskaa ja chillataan. Superstarat ovat saapuneet Sanomatalolle. Täällä ollaan. Eti rullaportaat jostain. Missä on rullaportaat tai vessa? Kai tää nyt oli se, kyllä tää on se Sanomatalo. Mut mistä on niinku... Okei, liukuportaat niin suoraan siitä johonkin. Mä en tiedä, mut mä oon ihan pihalla täällä kuin lumiukko, mut... Lähdetään tsekkaan. On. Fan zone. Funny zone. Nyt paikka löydetty, spotti löydetty. Rullaportaiden alla täältä löytyy. Mennään kattoo. Let's get it. Let's go. Let's mennä. Okei. Let's go. Okei. Let's go. Okei. Siellä näkyy meidän podcast-sankarit. Yeah. Ammat. Nää on ne podcastajat. Tässä on meidän podcastajat. Yeah. Häh? Siistiä. Yeah. Vlogivieraat tuli. Häh? Mä oon täällä. Mut joo. No niin, hei kai siinä. Jännittää. Jätskää! No ei. No tai mitä sä haluat? Otetaan Erikoiskahvit. Mitä erikoista? erikoiskahvit. Jännää. Pitäisikö meidänkin Amerikaan tehdä podcasteita aika chillin näistä? Mitä muuta? Hei ystävät, mikä tästä on kovin? Meillä on viinat täällä. Kiva tulla juoppoille tänne. Mä istun tässä kyllä. Kannattaa vastata rehellisesti. Joo. Niin ei tarvii ottaa yhtäkään shottia. Tänään jos vastaa kuulemma... Mihin tää kamera lähti? Tänään jos vastaa kuulemma rehellisesti, niin ei tarvii juoda. Mä oon tässä Jossu piinapenkissä. Me hällätään hyvin tää. Tää on meidän eka podcasti ikinä kummankin. Ihan sika hyvä. Me ollaan haipeissa. Tää on rento, oikeesti. Chillibilli. Ja te ootte spessuja, koska meillä ei oo hirveästi vieraita. Ahaa, me ollaan... Kuulitteko te kaikki? Me ollaan spessuja. Predictions. Pieni hetki. Prediction. Mä en oo mitä tää tarkoittaa. Mä keksin hyvän. Tai sitten... Jääkarhu. Eiks toi Kato se pyörii. No niin. Miten meillä meni Ammarin kanssa? Pojat suoriutui erittäin hyvin. Joo. Ja ei joutunut juomaan yhtäkään shottia. No yhdet joivat kun halusivat juoda, mutta siinä se Vapaa valinta niin sanotusti. vapaa-valintainen. Okei. Tosi hyvä. Eli oli hyvä. Näkisittekö te meidät tekemässä podia? Siis Voisi jopa. olla. Teillä ei voi olla Boys Chat, Ei kun voi se on olla. jo varattu se nimi, mutta siis joku... Me ollaan Minions Chat. Minions chat. Joo. No niin, kova. Mut kiitos, että saatiin tulla. Kiitos, että tulitte. Mitä Ammar? Ei kun vai onks Boys Chat lopetettu? En mä tiedä. Mitä Ammar sulla meni? Kaikki hyvin. Mä mietin ennen kuin mä vastasin tällä kertaa. Joo, Ammar miettii tällä kertaa, että mitä se vastaa. Sitä voi kuunnella. Suplasta ilmaiseksi. Huomenna, torstaina, 6 aamulla. Joka Päivämäärä. torstai. No ihan sama, tää video tulee vasta. 2.7. Eli on tullut jo, menkää heti. No niin, käykää kurkkaamassa kaikki. Me lähdetään nyt sinne seuraavaan meininkiin. Se on Sorrono, palataan. Moi. Nyt me lähdetään katsoa Kongo vastaan Englanti-peliä, Noko-tapahtumaa. Se on se meidän seuraava location. Niin käydään katsoa se peli. Siellä on muutamia tuttuja lovesta ja jäädään vähän jauhamassa ja tsekkaile tunnelmaa ja tälleen. Niin palataan kohta, kun ollaan siellä, mutta tästä tulee hyvä video. Ja muistakaa käydä kuuntelemaan tuo podi. Oli aika wild shit. Willi juttu, Ammatkin oli eka kertaa podissa. Tästä tuli ihan hauska. Tää oli ihan hauska itse. Pitäisikö meidän alkaa tekee Oli podeja? sama kuin myys sähköä perkele. Niin, pitäisikö meidän alkaa tekee podeja? Mitä? Ei, tuli one and done. Ei. Sama kuin kaikki tähän. Ei, kyllä tästä tulee katsotaan. Siinä ottaa muuten joku paikallinen sitten. Perkele sakkolappu. Mutta siis tommonen podi kyllä voisi olla ihan läppätyö. Kela sun työ olisi vaan ihan paskaa. Niin toi olisi kyllä kova. Got the range. Full black. Mut jos joku podifirma näkee, niin sign the contract, big boy. Minkä paita sulla? Se vessa. Näytä sulle paita.
Sign the contract, big boy. Uusi. Nokka. Numero 26. 26. Tupa täynnä. Joo, nyt me tultiin tänne johonkin PR-tapahtumaan. Nopea käydään itse veskissä. Tuli pikku callback tonne alas. Mut joo, käydään veskissä ja sit tullaan takas. Mut siis hemosetti. Nopea alakerta, in and out tyyli ja box. Ikinä ketä mä napasin täällä. Tää on joku Love Island pariskunta. Mitä kuuluu mun lempparit? No, Tuoks tää jo? mitäs tässä? Kuka sä oot? Mä oon Dani. Hyvä heti Dani, kun sä oot paikalla. No, mitä kuuluu? No nyt kuuluu erittäin hyvää. Saatte vihdoin olla yhdessä. Jep. Siis tätä on odotettu ja tää tuntuu aika hullulta. Mä voin tehdä näin, kattokaa. Ja No voin tehdä myös näin. Ei, sulta ei kysytä. Sanat ei nyt kysytty mitään. ei todellakaan. Onko se ollut kiva päivä muuten? On. No siis Sara oli tänä aamuna meillä on banaaniletuilla ja Bananille tuo aamupala kutsut sitten. sit me käytiin vähän syömässä taikkuu tuossa äsken ja sit Tom Yumi. ei Tom Yumia tällä kertaa. Tom Yumi on nyt voima. Tom Yumi on nähty, mutta Kitchen Joy, mistä vittus mun yhteistyökutsut on? Ai. Missä on yhteistyöt? Ai. Joo, mut kiva, että näkee täällä rakkaita ihmisiä myös. Joo, ei kuin Olitte jossain pikku wannabe lomalla jossain Hypearenallakin vähän lomailitte, mä katselin storeja. Joo, me käytiin ottamassa pikku brunat siellä ja sit vähän beachia pelaamassa. Sanna. Ei, Sanna on Pilates Girl forever. Niin joo, Sannan kanssa lähdetään Pilatekseen seuraavaksi. Meidän pitää Sannan kanssa kuvaa kyllä Pilates-video porukalla. Niin. Ai haluat äijä Pilatekseen? Joo. Mäkin haluan mennä Pilatekseen. Pilates on ollut kauan mun oma unelma, tiiäks? Joo. Ai. Me lähdetään. Tuolla on toi Sharpkin. Tää Sharp! Hemotarjoilut. Tää löytyy Berbels-patukoit. Vähän jotain nachoja löytyy täältä. Sitten löytyy vitamiinivettä. Ai. Nyt on niinku älyttömän hyvät eväät, vaikka on vähän köyhät, mutta älyttömän hyvät. Vähän köyhät, mutta älyttömän hyvät. Tälleen. Onks toi mun vitamiinivesi? Kiitos Sanna. Ihanaa. Kattokaa, vitamiinivettäkin tulee maasta. Mut joo, nyt otetaan kuvatauko, niin täällä ollaan kohta peli katsottu. Englanti johtaa 2-1 ja kyllä on tiukka matsi ollut. Kyllä toi Kongon yö on painanut tuolla hommia. Kyllä se on perhana ollut kuule tiukkaa matsia. Onneksi tää kohta loppuu, niin pääsee kotiin. Lähdetään kohta perheelle nukkumaan syömään äidin ruokia. Voitti, kaikki näki jo. Tää peli nähtiin jo tunteja sitten. Tää on valmis. Finit. Tää on nähty jo. Noniin Sharp, tuu tänne näin. Sharp. Oh my days. Tää kaveri. Tää on se äijä, ketä vaihtaa pelipaitoja kesken meininki. Sharp inho, mitä äijä? Ei tässä. Ja tässä Englanti voitti, niin mä oon iloinen. Ei Ruotsi voittanut, mutta Englanti voitti. Ruotsin peli ei puhuta siitä. Se on hyvä, kun ei ole 7 kansallista. Tää ei voi kannattaa mitä tahansa jengiä. Rippi, että Suomi ei päässyt kisoihin. Niin. 2023. 2040. Eli nyt ollaan menossa takas kotiin päin. Jäätiin yksi yö perheelle Tampereelle, ei Helsinkiin. Ja nyt lähdetään kotiin päin. Tämmönen viikko, vähän podia tälleen. Mä palaan vielä tossa myöhemmin ilman himas. Palaan teille. Nyt mä istun junassa kiltisti. Niin kuin näkyy täällä. Niin junassa kiltisti ja kohta päästään kotiin. Sit suihkuu, chilli ilta ja sit nukkuu. Mut joo, oli tosi siisti podi. Kaikki natsas. Palataan kohta.